Mun 3 kaveria oli meillä, joten me kokeiltiin yhtä oujalautaa, joka me löydettiin jonkun roskista. Meillä oli lauta ja sen lasinpala, mistä pidetään kiinni. 4 pidettiin lasista kiinni ja pidettiin hauskaa laudankaa. Joskus joku meistä liikutti lasia pelotellakseen muita. Lopulta yksi mun kavereista tylsistyi ja toinen meni vessaan. Se oli vain minä ja yksi mun kavereista jäljellä. Kysyin laudalta, milloin kuolan. Se alkoi liikkumaan hitaasti. Katsoin kaveriani aatellen, että se oli hän, mutta hänkin ajatteli sen olevan minä. Pala liikkui kirjaimin H, U, O, M. Sitten tajusin sen kirjoittavan sanan huomenna. Kaverini päästi irti palasta ja se pysähtyi, joten luulin sen olevan hän. Mutta hän vannoi, ettei se ollut hän. Seuraavan päivänä asiat menivät hirveäksi. Kävelytin mun koiraa kaupungilla, kun yhtäkkiä sen panta hajosi. Koira juoksi pois tieltä päin. Juoksin saman tien koiran perään vain kuullakseni auton tööttäysäänen kovenevan joka sekunti. Hyppäsin pois tieltä saman tien juuri ajoissa, ennen kuin auto ajoi ohi, mutta se ei loppunut tähän. Samana päivänä kun istuin päällä olevan kattotuulettimen alla keittiössä, nousin ylös hakeakseni ruokaa jääkaapista, vain kuullakseni äänen kun lasipöytä hajosi. Kattotuuletin oli tippunut pöydän alle, ja jos en olisi noussut ylös muutama sekunti aikaisemmin, olisin kuollut tuohon paikkaan. En tiedä, onko se yhteensattuma, että edellisenä päivänä oujalauta sanoi minun kuolevan seuraavana päivänä, sillä mulla oli 2 kokemusta, jossa melkein kuolin. Tiedän vain sen, että en ikinä enää käytä oujalautoja. Eräänä lauantaina olin yksin kotona. Olin täydessä unessa sängyssäni, kunnes heräsin Sirin puheeseen. Suljin sen ajatellen sen olevan glitchi ja menin takaisin nukkumaan. Tunnin jälkeen Siri herätti mut taas. Siri oli vastannut outoon kysymykseen. Kysymys meni näin. Mitä se löysi meillä? Sirin vastaus tuohon oli: vastaus on torstai-heinäkuun 4. 1776. Se oli helvetin karmivaa, mutta silti päättelin sen vain olevan glitchi. Taas kerran heräsin Sirin ääneen. Tällä kertaa Sirille oltiin sanottu minun koko nimi. Ja Sirin vastaus tuohon oli: tuo on tieto sinun koko nimeen. Tämän jälkeen juoksin vanhempieni huoneeseen, lukitsin oven ja nukuin siellä. Mä silti epäilen, että oliko se glitchi vai ei. En ikinä tule unohtamaan tätä kokemusta elämässäni. Mulla on aina ollut ryhmä kavereita, johon voin luottaa, ja he kaikki rakastivat pesäpalloa. 6 meistä olivat pesäpallojoukkuessa, kun taas loput pelasivat sitä vain huvin vuoksi. Asuimme maalla, ja oli yksi kenttä metsässä, johon oli rakennettu pesiskenttä ja koripallokorit. En puhu paskaa, kun sanon, että se oli melkeinpä meidän yksityispuisto. Kukaan muu ei ikinä käynyt siellä, luultavasti koska kukaan ei tiennyt siitä. Se oli jonkun umpikuja metsätien päässä, ja se oli ainoastaan metsän ympäröimänä. Olimme kaikki 11-12-vuotiaita silloin. Maalla asuminen auttoi, koska vanhemmat antavat lasten liikkua vapaammin täällä. Ainakin näin se oli meillä. Tämä kenttä oli about puoli kilometriä mun talosta, joten aina kävelin sinne säkin kanssa, jossa oli mun maila, räpylä ja muutama ekstra palloa. Tämä oli se päivä, joka pilasi kokemuksen ja tämän puiston. Oli perjantai-ilta heinäkuun keskellä. Taivas alkoi muuttua oranssiksi auringon laskiessa. Se tarkoitti sitä, että meidän peili päättyisi pian. Olin kentän takaosassa, kun 2 kaveriani osoittivat jotain. Käännyimme kaikki ja näimme ison ryhmän aikuisia miehiä kävelevän puistoomme ja istuen yleisöön. Heitä oli 6 ja ulkonäön perusteella he olivat 20-30-vuotiaita. En sano, että he näyttivät jengiläisiltä, mutta he näyttivät sellaisilta tyypeiltä, joita et haluaisi nähdä kävelevän vastaasi yöllä. Pelottava asia oli se, että he kaikki vain istuivat tai seisoivat siellä katsoen minua kavereitani, kun pelasimme pesistä. Kuulimme, kun he höpisivät ja nauroivat keskenään. Katsoimme toisiamme ja sovimme, että on aika pakata ja lähteä, koska muutenkin alkoi olla jo myöhä. Kun aloimme pakata, he kaikki alkoivat huutaa: älkää lähtekö. Kun annoimme yläviitoset toisillemme sanoaksemme hyvästit, katsoimme yleisöpenkkejä ja pelästyimme, sillä kaikki miehet olivat nyt nousseet seisomaan ja silti tuijottivat meitä. Saattaa kuulostaa tyhmältä, että 8 lasta pelästyy sitä, että ryhmä aikuisia tulee puiston kanssamme, mutta sinä et ymmärrä sitä tapaa, miten he tuijottavat meitä. Mutta tässä on se huono juttu. Yleensä olen kävellyt yksin kotiin, sillä taloni on eri suunnassa kuin muiden.
Kysyin mun kaverilta, jos hän voisi saattaa mut yhteen risteykseen, ettei se olisi niin selvää, että kävelisin yksin kotiin. Sitten annoin hänelle yläviitosen ja kävelimme eri suuntiin. Alkoi olla hyvin pimeää jo, ja varsinkin metsässä. Siksi pidän aina taskulamppua mun pesäpallosäkissä. Jokainen ääni tai rapina sai mut vainoharhaisena näyttämään valoa kyseiseen suuntaan. Sydämeni syke alkoi nousta. Halusin vain kotiin mun lämpimään sänkyyn. Jokainen askeleeni kuulosti kovemmalta ja kovemmalta, koska aloin kuunnella jokaista ääntä tarkkaan. Sydämeni melkein pysähtyi, kun kuulin nauraa ja huutoa lähialueelta. Ei mun kavereitten, vaan aikuisten. Aloin nostaa vauhtiani, jonka takia muutama pesäpallo tippui säkistä, jonka olin unohtanut auki. Huokaisin ja aloin etsiä palloja maasta. Yhtäkkinen lehtien ja oksien ääni takapäin sai sydämeni melkein pysähtymään. Osoitin valoa äänen suuntaan ja näin pitkän miehen, jolla oli päällään musta huppari ja sen huppu peitti miehen naaman. Kun valo osui häneen, hän ei enää hiipinyt, sillä hän alkoi juosta minun suuntaan. Tunsin, kuinka elämäni melkein lensi kehostani, kun lähdin juoksemaan karkuun pudottaen taskulampun jättäen kaikki pesistavarat, joita mulla oli. Kuulin askeleet mun takana niin kauan, kunnes näin taloni valon. Huusin äitiäni ja isääni. Ja silloin kuulin, kun askeleet kääntyivät. Vanhempani olivat kauhuissaan, kun kerroin, mitä tapahtui. He soittivat kaikille mun kavereeni vanhemmille kysyen, onko heidän lapset kunnossa, selittäen tapahtuneen. Onneksi kaikki kaverini olivat kunnossa. Yhtä muu kaveri oli seurattu myös, mutta ei sen jälkeen, kun hän oli lähtenyt juoksemaan karkuun. Tapahtuneen jälkeen emme enää saaneet mennä sinne kentälle. Asumme vieläkin samassa talossa. Ja mua häiritsee se asia, että yksi niistä miehistä, toisin sanoen kaikki heistä tietää missä mä asun.